Joskus leikkitutkijat ovat ajatelleet, että leikki on tärkeä, koska siinä opetellaan taitoja ja kasvatetaan kykyjä, joita tarvitaan aikuisuudessa. Viimeksi tänään Helsingin Sanomissa oli uutinen siitä, että äitiyspakkaukseen on laitettu pehmeä pallo, ja ajatus oli, että lapsi voi harjaannuttaa siinä tarttumiskykyjään. Ei. Lapsi voi sen avulla, kun leikkiä vanhempansa kanssa, leikkiä, jossa lähetetään palloa edestakaisin, jossa otetaan kiinni ja annetaan toiselle. Tietenkin tarttuminenkin kehittyy siinä samassa, ja mä ajattelenkin, että nämä aikuisen taitojen kehittymiset ovat itse asiassa sivuvaikutuksia tai seurannaisia. Ilo on tärkein. Kaikkein tärkeintä on ilo, koska se antaa aivoille kasvun raamin ja kasvualustan. Se ilo tosiaan herää eri puolista leikkiä, ja se koetaan aivoissa eri kanavia pitkin, eri välittäjäaineita, eri aivoalueita pitkin. Koetaan esimerkiksi yhteyden tuoma huuma ja tuttuuden ja rytmien rauha. Koetaan odottamattomassa onnistumisen tuomaa voimaa. Ja sitten tietenkin erityisesti kosketus- ja painileikeissä suoraan aistimielihyvää. Ja siksi ajattelen, että mikä tahansa, mikä auttaa vanhempaa ja lasta ottamaan kaksin käsin kiinni anteliasta, iloa pulssuavasta maailmasta, on arvokasta ja hyödyllistä. Ja siinä me voimme ja te voitte auttaa vanhempaa ja vauvaa. Kiitos.